Prinsessa pieni on sydämenne mieli, rakkauden ystävää. On sydän kultainen, rakkauden, lämmin sydän herttainen. On rakkauden tuo, sydän ystävä juuri, taikaperhosen rakkauden. Lämpöisi liekin, sydämemme liekin, rakkautta aina on. On ystävämme ja rakkauden. On sydän aina kultainen, sydän lämpöinen. On lapset niin herttaisia aina. Näin sydämeni tee, ystävä kultainen. On rakkauden tuo sydän liekki aina. La fredomi, la pokis mi ju. I love a friend, I love a me. I love a friend of me, I love kiss me you. I love a friend, I love kiss me you. Love a friend of me, I love a me to love me. I love your friend, kiss me you. I love a me, I love a pido, pido, pido. Love of me, do I love you? I love of me, do kiss me you? I love of me. Sydämisen vointia kollegoita yöstä, rakkauden taika, vappu odottaessa ja kultaisen kesän taikaa. Ystävät kultaisen voimia, ikäville asioille tähän maailmaan. Onnea menestystä jokaisen valmiin, rakkauden mieleen. Pidetä toista hyvää huolta. Thank you, very much, I love you. Nähdään kuullaan. Rakkauden alttarilla, sävyrakkauden, laami.